Uskolliset alavaiseni, nouskaa ylös. Huomaan, että eteeni on saapunut ala-arvoisia olentoja. Syntienne vuoksi joudutte viimeiselle tuomiolle. Paatuneimmat teistä joutuvat ikuiseen kadotukseen. Seiskat, nouskaa ylös. Molokki, tulisen pätsin kreivitär. Sinulla on lista heidän pimeimmistä synneistä. Tiedät tehtäväsi. Seiska. Keitä te ootte? No ainakin lyhyimmät ja tyhmimmät. En tiedä mitä yhtälöt on, eikä te kerrota ala-astelaisista. Mekis. Ja sori vaan, mutta luvattomasti Alepassa käyminen, bussin perällä istuminen tai yleensäkään yläasteella olo ei ole kuulia tai kovaa. Ja lisäksi teidän jutut ei kyllä kiinnosta yhtään ketään, et niinku sohvat vapaiksi ja volyymit alas. Ja sanontaa, kolmas kerran toden sanoo, ei tarvii käyttää ovien kanssa. Ja pikku vinkki tähän loppuun. Älkää repikö apien seinäkoristeita alas. Kiitos. Seiskat. Syntienne vuoksi teillä on kouluhelvettiä jäljellä 1045 päivää. Laskeutukaa alas. Kasit, nouskaa ylös. Lennu, kateuden herra. Se on Leviathan! Lennulavalle. Tiedät tehtäväsi. Kasit. Ei edes naimalupaa. Onnea joulunäytelmään. Se jää kuitenkin mun lukiomusikaalin varjoon. Popcornit eivät ole ruokaa. Lisäksi popparipussit voi myös heittää roskiin, vaikka roskis olisikin jopa metrin päässä. Käytävillä ei ole pakko huutaa. Olette vain tiellä. Kukaan ei väitä teistä. Olette vain väliputajia. 001. Lupa epäonnistua. Kiitos. 8. Teillä on kouluhelvettiä jäljellä 856 päivää. Voitte laskeutua alhaiselle tasolle. 9. Nouskaa ylös. Vesella, viikiläinen kaksonen. Ysi, te tuutte aina ole ikuisesti väärään vuosituhanne. Totte vaan nolliin, 0 nolliin. Se Alepassa käymisen vaikeus. Siis kulkinen hyvä idea laittaa ne limut sinne pakastimeen. Heikkojen joulu. Heikkojen joulu. Se heikkojoulu oli vaan niin heikko. Ja se mopojen parkkeeraus. Ne paikat on abeille.
lukion alapuolella. Aivan! Eli yksinkertaisesti olkaa nöyrempiä. Olette ainut vuosiluokka, joiden kengänkoko, penkkimaksimi ja älykkyysosamäärä on sama, a.k.a. 20. Kiitos. 9. Teillä on kouluhelvettiä jäljellä 666 päivää. Voitte istua. 1. Nouskaa ylös. Jusmodeus, härskiyden ja irstauden herra. Ykkösen! Teitä ei erota edes peruskoululaisista! No hei please! Älkää lukeko ekana koulupäivänä niitä kaikkein lyhyimpiä minisortseja! Ja ekana koulupäivänä voi vastata myös moikkauksiin! Ja hei! Abit ei oo kakkosia! Ja hei! Abien pöytä, se on abeille! Ja opettajien pöytä, se on muuten opettajille! Ja hei, jos kaataa toisen maidon, niin voi myös pyytää anteeksi ja jäädä siivoamaan sen sijaan, että luikkii häntä koipien välissä karkuun. Ruoan ottamiseen ei kuulu kestää vuotta. Ja ohittaminen ruokajonossa, se ei oo yhtään kuulia. Kuinka tomppeleita te ootte? Te ette tiennyt edes ilmaisesta välipalasta. Hei, huutaminen Vilsansolussa. Noloa! Huutaminen Vilsansolussa korttipeleistä. Erittäin noloa! Voi polosia, kaikki koeviikot vielä jäljellä. Ykköset, te tukitte kaikki paikat. Näyttää silleen, että ykkösten keskuudessa on leviämässä tyttöpoikabakteeria, kun pojat ei uskalla puhua tytöille. Hei, nasujen, joita ei siis koskaan järjestetty, jatkoilla. Ei ole mitään asiaa, jos ei ollut itse nasuissa, joita ei siis koskaan järjestetty. Kiitos. 1. Teillä on kouluhelvettiä jäljellä 478 päivää. Voitte istuutua. 2. Nouskaa ylös. Persebu, saliselfieiden herra. 8,92. Graafista laskinta ei pidä käyttää yhteen laskuihin. Nasujen osallistujamäärä, jota ei ollut, oli erityisen heikko. Tytöt, jos ilmoittautuu peisjoukkoeseen, sinne pitää myös tulla. Ja tanssimisen ei pitäisi olla pelottavaa. Ja abien pyytäminen vanhoihin. Miksei kakkoset riitä? Aloitte sluipailun ekana koulupäivänä. Ja saliselffiä, sieltä pitäisi nostaa rautaa. Yhtä moni ykkönen nostaa penkistä 80 kuin te. Ja abit ei ole myöskään auskuja. Ja kun menee sen salille ottaa niitä saliselffiäitä, niin tarvii rikkoa sitä peiliä. Ja jos haluaa näyttää tosi nörtiltä, niin koululla pidetyt lanit koulun jälkeen on tosi hyvä. Ja kahuutiin pelaaminen ruokalassa. Te ette osaa järjestää edes omaa risteilyänne. Lauluyrityksenne ovat äärimmäisen epätoivoisia. Tutoruuppareiden valintaan kesti 4 kokousta. Kileva videolla kuuluu näyttää ykkösiä, ei vain tutoreita. Ette vieläkään pääse Jussista eroon. Jopa opettajat pitävät teidän tunteja turhina. Jopa omasta mielestänne olette heikoin ikäluokka ikinä.
Olemme kuitenkin kilttejä ja luettelemme kaikki fiksut kakkoset. Se oli siinä. Kiitos. Kakkoset. Teillä on kouluhelvettiä jäljellä 289 päivää. Voitte istuutua. Opettajat ja koulun muu henkilökunta, nouskaa ylös. Lilli, kärsimyksen valtiata. Hei, keittäjät, tiesittekö te, että ne lihapullat voi myös sulattaa? Ja siellä keittiössä ei todellakaan aina tarvitse huutaa, vaikka tekis mieli. Ja mikä tää näkkäridilemma on? Keittäjät käskee meitä pöytiin, opettajat häätää meitä sieltä pois. Mitä meidän pitäisi tehdä? Ja hei vaksit, jos me tehdään oikeasti täällä töitä, niin meitä ei tarvitse häätää silloin kello 17. Ja miksi te ootte aina hukassa, kun teitä tarvitaan? Ja hei opettajat, te ootte rakennuksen toiseksi viisain ryhmä, mutta te silti uskotte, että me käytetään kaikki meidän aika vaan teidän oppiaineisiin. Abit eivät ole kakkosia. Ja hei, meidän opiskelijoiden naaman edes ei tarvi pyllistellä. Ja sit tunnella, kun tehdään niitä demoja, niin se olisi ihan kiva, että jos joskus toimis. Ja hei, älkää please kirjoittako Vilma-viestejä Hiprakassa. Ja hei, viesteistä puheen ollen, hymiöitä ei käytetä keskellä lautta. Älkääkä missään nimessä käyttäkö silmäniskuja. Ja on jotenkin hassua, että monet asiat matematiikassa on vaan nice to know. Ja hei, koska me ollaan lukiossa, niin randomoidut istumajärjestykset ei toimi. Ja vaikka olisitte olleet tekemässä oppikirjaa, se ei tarkoita sitä, että se olisi parempi kuin ne muut vaihtoehdot. Ja läksyt tuntuu olevan tärkeämpiä kuin meidän opiskelijoiden turvallisuus. Että siinä vaiheessa, kun tulee palohälytys, niin siinä vaiheessa ei ruveta miettimään, että mitäsköhän annettaisiin tänään läksyt. Ja olisi kiva, jos te koulupäivän ajan voisitte pitää kengät jalassa ja korkin kiinni. Te aina sanotte meille, että ei pitäisi tehdä kirjoitelmia myöhään illalla, mutta sitten lähetätte meille korjauksia niihin kirjoitelmiin tai Vilma-viestejä joskus 11. Mitä tää kaksinaismoralismi on? Ja tässä kaksinaismoralismista puheen ollen, myös opettajat saavat tulla päivänavauksiin ja olla siellä loppuun asti. Se ei ole kiellettyä. Ja hei, Opo joutuu pitää kaikki rehtorin infot. Nyt Reijo oikeasti vähän tsemiä. And so on, and so on. Kiitos. Opettajat, syntienne vakavuuden tähden teidät teloitetaan aamun koitteeksi. Mutta Elina Särkelän erittäin maittavien eväiden vuoksi teidät armahdetaan. Ja joudutte kouluhelvettiin loppuelämäkseen. Voitte istua. Auskut eivät näemmä edes päässeet paikalle. Kollio, elinkeinoministeri. Aamunavaukset. Teidän on turha edes yrittää niitä, ette kuitenkaan onnistu. Te saatte olla itsevarmoja ja saatte myös opettaa, muuten kukaan ei opi yhtään mitään. Teidän alkuselityksenne, ne kiinnostavat kiviäkin. Muistiinpanojen on tarkoitus olla selkeitä, muuten kukaan ei saa niistä yhtään mitään. Aivan! Älkääkä uskoko, että opiskelijoita kiinnostaisi, vaikka olisitte tehneet dioja koko yön. Valojen ja videotykin sekä muiden elektronisten laitteiden käyttö ei pitäisi olla vaikeaa. Älkääkä viekö tietokoneitamme ja sen jälkeen käske meitä ottamaan omia muistiinpanovälineitämme esiin.
pahinta, abit eivät ole auskuja. Te viette opiskelijoiden paikat luokan takana. Te tukitte ruokajonon. Te viette biologian solun sohvat. Ja kaiken lisäksi kaikki parkkipaikat. Paitsi ne, jotka ysit vie. Mutta mikä pahinta, te, hyvät auskut, te olette aina hukassa. Kiitos. Auskut tuomitaan yliopistohelvettiin koko loppuelämäkseen. Ei tule koskaan mitään. Esimerkilliset abit ovatkin jo seisomassa. Abigor, sotaherrani. Abeilla on pitkä lista synneistä täällä. He ovat taitavia, kauniita, tarkkoja, arvokkaita, ihaltavia, luotettavia, aurinkoisia, auttavaisia, itsensä luottavia ja itsestään itsenäistyneitä kuin Suomi vuonna 1907. Katseisia, energisiä kuin olkiluoto, tarvokkaita, epäitsekkäitä, eteviä ja lannistumattomia kuin Frankenstein siinä musikaalissa. Lahjakkaita, voimakkaita, aloitekykyisiä, ainutlaatuisia, tahdikkaita, lumoavia, tehokkaita, teräksisiä kuin Titanic. Ylivoimaisia, ylistettyjä, seksikkäitä. Tärkeitä, täydellisiä ja ennen kaikkea vaatimattomia. Listajat. Abeilla on eeppisin vanhojen show koskaan, joka oli myöskin tuottoisin vanhojen show koskaan. Ja te, nobodyt siellä, joilla ei ole omaa kappalettanne, niin kannattaa hommata omanne, sillä ne ovat vielä myynnissä. Huusmodeusta hihasta. Sillä voitte ehkä alentaa rangaistustanne. Olette rakennuksen viisaimmat. Ja siten ainoa integrointiin kykenevä ikäluokka. Ette ole tarvinneet helpoitettuja koeviikkoja. Teitä oli ennätysmäärän asuista, joita ei ole järjestetty. Teillä on hallussanne Kiljavan saunaennätys 72 henkilöllä. Pääkaupunkiseudun korkein keskiarvo vuonna 2013. Ja lisäksi te siellä yleisössä ette tule koskaan pääsemään eroon 97:sta, sillä heidän perintönsä tulee säilymään täällä tästä ikuisuuteen. Muun muassa 3 printtereissä. Tässä oli abien lista. Kiitos. Abit, ansioidenne vuoksi ansaitsette ikuisen elämän paratiisissa. Mutta sitä ennen teillä jumalilla on jäljellä 100 päivää vailausta.